Onpas kevyttä suklaata. On. Eli tämmönen Nestlen Aero. Ja tämänkin on lähettänyt meidän suurin fani Helsingistä meille testattavaksi tänne. Ja tää on jotain, mitä ei ole Suomessa nähty. Mutta joltain muuta firmalta on kyllä ollut näitä ilmasuklaita, missä on näitä kuplia. Eikö se ole se Stratos vai mikä se on? Kyllä Stratos on se sinisessä pakkauksessa oleva. Mikä on maitosuklaa. Joo, mutta se on, siellä ei ole tämmöistä minttuvaahtoa sisällä, niin, vaan se on suklaata, mikä on vaahdotettu. Ja sitten muistan Tallinnasta, mehän ostettiin tuliaissuklaaksi sitä venäläistä suklaata, niin se oli vaahtosuklaata myös. Joo. Vaikka se olikin semmoisessa niin kuin tavallisen suklaalevyn muotoinen. Joo. Ja tämä on siis Helsingistä sieltä Jenkkikaupasta ostettu. Joo. Sopui myös kasvissyöjille. Täällä oli oikein. Tossa se luki. Täällä se oli. Joo. Ei muuta kuin avataan ja katsotaan, että mitä se on syönyt. Se vaikutti vähän siltä, että siellä on kaksi patukkaa sisällä. Niitä se oli. Aha. Hukkutuinen suoju. Tämmönen. Se on tämmösen. Niin. No. Nimenomaan. Minätkää ne miksikä haluat. Sieltä tuli tämmöistä. Otanko mä sen toisen puolen siitä? Niin. Otas. Puhuttiin vähän, että säästetään illaksi, ettei kaikkia syödä tässä. Joo. Joo, on kyllä vaahtoisen näköinen. Tosi mintun tuoksu tuli ja... Sä tykkäät minttusuklaasta. Joo. Tykkään. Tämä on minttusuklaa, on namio. Ihan joo, hyvä. Kyllä. Pikkusen terävä loppumaku. Joo, semmoinen aika minttuinen loppumaku. Suklaa on vaaleeta. Yleensä minttusuklaa tai mintun kanssa on sopii tummempi paremmin. Mutta mä tykkään kyllä näistä maitosuklaisista mintusta. Joo. Eli Fazerina ja After Eight ja mitä näitä on, niin ei se Fazerina ole. Ei kun mikä se ei, on? Ei kun se on toi... Se on semmoinen hopeinen pakkaus. Onko se Fazer Mint? On. Joo. Joo. Mutta ne on vähän tummempia suklaita. Niin. Tämä on tämmöinen kesympi. Ja sitten se on, mutta tuo vaahto tekee siitä mukavan pehmeä. Mitä on pisteitä? 4/5. Loppumaki oli vähän semmoinen. Ehkä kumminkin mä tykkään vieläkin enemmän niistä, missä on se semmoinen minttu, semmoinen toffeemainen. Siis semmoinen. Joo. Tämä on vähän semmoinen... Nestemäisempi. Joo. Mä annan 3/5. Tämä oli semmoinen vähän hötöinen mun. Jää semmoiseksi, pikkasen semmoiseksi niin kesyksi. Vaikka se mintuvaku on voimakas, niin tämä on silti vähän niin kokonaisuutena kesy. Mutta jos mintusta tykkäät, niin maista ihmeessä. Joo, kyllä tämmöinen ulkomaan ihme aina tai menee. Tai itse asiassa vähän semmoinen, niin kuin, että olisi minttujätskiä suklaata. Pikkasen joo, ihan totta. Joo, se on tuo... Sisusta ei ole yhtään sellainen niin kuin makeismainen. Se on enemmän semmoinen jäätelön kuohkea. Paljon minttujätskiä. Joo. No niin. Moi moi. Moi moi.